I feel really good because I'm so happy that I can be here, and everything looks so good, and I think so that the team is great, and I'm working with the goalie coach, and it's best for me. I never been in Tampere, it's the first time for me, but I was a couple times in Finland. A couple guys from Czech is playing Finnish league, but for this season it's goalie from Czech, it's Jakub Škarek, he's playing in Lahti. I was calling him about it, and they said me that the Finnish league is so great, and it's a great option for me. I will be hard working here and with goalie coach, and I won't be helping a team for win, and hopefully we will have a great season, and yeah, hopefully everything will be good. No niin, tuona uutta veskaria tulisi sitten tsekkiläistä. Minkälainen kaveri kyseessä? Nuori lupaava maalivahti, että tänä vuonna tietysti ollut Pohjois-Amerikassa ja viime vuonna oli tuolla Tsekeissä Pilsenissä ykkösmaalivahdin tontin otti siitä ja pelasi hienon kauden, että hävisivät sitten playoffeissa Brunolle, joka voitti mestaruuden. Että iso kokoinen kaveri, että pitkästä aikaa munkin täytyy tuo reeneissä katsoa oikein kunnolla vähän niin kuin ylöspäin. Ihan mukavan ollen poika, mitä nyt päivän tässä vasta miehen kanssa ollut jutuissa. No nyt olette tosiaan tänäänkin pari jäätä ollut tuossa, niin miten nopea luonnehdus, minkälainen pelityyli on verrattuna esimerkiksi Heliankoon? No tietysti pelityyli jo tulee omalla tavallaan tuon koon niin kuin myötä, että luottaa paljon peittämiseen, mutta täytyy sanoa, että pitkäksi kaveriksi on yllättävän nopea jalkainen kaveri, että on nopea niin kuin liikkumaan. Ja tietysti vaikea sanoa muutama reenin perusteella sillä tavalla, kun on jo 11 päivään tuossa ollut jäillä, kun hänellä siellä meni asiat niin kuin meni, että paremmin se sitten konkreettisoituu tässä, kun päästään enemmän niin kuin harjoittelemaan, mutta ihan lahjakkaoloinen poika. Että tietysti on pelannut vähän, mitä tuossa nyt juteltiin, että siellä coachit vähän Amerikan päässä, niin muuttaneet hänen sanotaanko semmoista pelaamistaan siihen, mihin hän on tottunut, niin onko sekin sitten osin, että on ollut vähän haastava hänellä syksy, mutta tehdään tässä yhdessä hommia ja katsotaan mitä miehestä irti saadaan. Varmaan moni haluaa tietää, vastausta tuskin tulee, mutta onko mitään ajatusta, koska ensimmäinen tulikaste pojalle anneta? Pieniä suunnitelmia tässä on, mutta tietysti kun ei on viimeksi pelannut tuo joulukuussa ja nyt ei ole niin kuin harjoitellut, niin kyllä me luultavasti katsotaan, että jos lähtee hakemaan sitä pientä pelituntumaa, niin tuosta Lempäälästä.